Moikka! Täällä ollaan taas Ellan kanssa podcast-juttujen äärellä ja tänään me jutellaan siitä, että miten näitä psyykkisiä taitoja voisi harjoitella. Mitä sä ajattelet, millä menetelmillä me voidaan treenaa psyykkisiä taitoja? No ehkä keskeisin asia aluksi on palata erinäisten kysymysten äärelle. Et jotenkin kysyä itseltään, että okei, että itse asiassa miksi mä ylipäänsä pelaan tennistä, mikä mua siinä inspiroi, miksi mä kilpailen tenniksessä, jos mä kilpailen, mikä tavallaan, mitkä on mun semmoiset motiivit ja ehkä arvotkin tämän kaiken taustalla. Sitten voi toki miettiä ja kysyä itseltään, että okei, että millä mielellä mä yleensä on kentällä, mitä tunteita mä siellä koen, miten mä kestän vaikka epäonnistumisia, miltä ne musta tuntuu, tai miten mä kestän vaikka sitä kisapainetta tai jännitystä. No entäs sitten onnistumiset, miltä ne musta tuntuu, miten mä niihin reagoin. Kaikki tämmöistä jotenkin, kun mietitään vaikka sitä, että kun menee vaikka ylipäänsä vaikka psyykkiselle valmentajalle tai urheilupsykologille, niin voi vähän miettiä, että on itsensä vähän haastattelija. Että katsoo itseään vähän ulkoa käsin ja kysyy itseltään tämmöisiä kysymyksiä. Ja jotenkin jotenkin syventyy siihen, että okei, että miksi mä tätä teen ja miksi tää on mulle tärkeää. Niinpä. Aika usein ehkä vaikka matsin jälkeen tai treenin jälkeen tulee tavallaan mietittyä sitä, että mitä lajiteknisesti tehtiin tai millaisia treenejä oli tai miten joku lyönti kulki. Mutta tavallaan ihan yhtä lailla pysähtyy ton äärelle, että mitä mun mielessä liikkuu ja miten mä jotenkin tuolla kentällä toimin myös psyykkisenä toimijana. Niinpä. Ja jotenkin tosi herkästi, mä koen ainakin ihan omaltakin osalta, niin mä herkästi keskityn siihen, että no voitinko mä vai hävisinkö mä vai että miltä tää että jotenkin kiinnittää huomioon ehkä johonkin tiettyihin asioihin, mutta sit oikeasti silleen, vaikka nämäkin on aika semmosia peruskysymyksiä, niin näitä ei ehkä tuu niin herkästi mietittyä, että miksi mä vaikka pelaan tennistä tai miksi se on mulle tärkeää tai miksi mä rakastan sitä tai miksi mä haluan kilpailla. Että kukaan ei ikään kuin pakota sua vastaamaan näihin kysymyksiin, kun sä aloitat tenniksen tai kilpailemisen, niin sit se on sen takia tärkeää pysähtyä näiden äärelle. Jep. Joo, mä oon tosi samaa mieltä ja mä tunnistan esimerkiksi itsestäni ton, nyt kun kilpailee padellissa tällä hetkellä aktiivisesti, niin mulla oli viime vuoden kesällä semmonen tosi tärkeä psyykkinen oikeastaan polkukin itseni kanssa pelaajana. Et mä tunnistan, että kesää edeltävällä kaudella oli ehkä ollut aika semmonen oma taso oli noussut seuraavaan sarjaan kilpailee. Jotenkin ehkä sellaiset omat odotukset itseä kohtaan ja paineet kentällä tietyssä mielessä lisääntyi. Ja sitten se meni semmoiseksi ehkä kans osittain aika puristamiseksi. Niin se oli super jotenkin antoisaa sunkaan just silloin viime kesän pysähtyä sen äärelle, että mistä lähtökohdista käsin mä tätä teen, mitä tää laji tarjoaa mulle ja mitä mä haluan ottaa tästä irti ja millä asenteella. Niin jotenkin tavallaan se prosessi, mitä kävi siinä, että mä saan tehdä tätä intohimo ja ilon kautta. Että se on se tavallaan pohja, mille rakentaa. Että mä haluan, että mulla on hauskaa kentällä. Että se on se mistä kumpuu se pelin jotenkin drive siitä ilosta ja intohimosta. Ja sitten jotenkin tavallaan sen työstäminen myös, että mä riitän siellä kentällä. Että tavallaan se, että mä teen mun parhaan, pidän fokuksen yllä. Ja tavallaan just se, että vaikka mun arvo ihmisen ei ole kiinni siitä, että mitä kentällä tapahtuu, niin tavallaan noi oli mulle super tärkeitä oivalluksia. Että jotenkin sitten siitä ilosta ja siitä fiiliksestä käsin, että oikeasti aidosti se oma paras riittää. Niinpä. Niin ne oli tosi semmosia vapauttavia oivalluksia ja sitä kautta sanoisin, että oli kyllä ehdottomasti itsellä yksi paras tähän astinen kisakausi ton kesän jälkeen. Ihana kuulla. Psyykkinen keskustelu tuotti selkeästi tulosta. Kyllä, sä oot mun mental coach. Ihana olla. Ja mäkin kyllä koen, että kun mulla on taustaa myös sit salibändistä ja sitä on pelannut pidempään, niin jotenkin ehkä erilaiset vaikka loukkaantumistilanteet tai jotkut vaikeammat tilanteet, kun on vaikka kilpailu pelipaikasta tai on ollut henkisesti vaikka raskaampaa,
tai on pelännyt virheitä ja on ollut jotenkin semmoisessa kierteessä, että itse asiassa nyt mä huomaan, että tämä ei ole enää niinku kivaa pelkästään, Jep. että on myös niinku vaikeeta. Niin mä koen, että niinku jotenkin näiden kysymysten äärelle jotenkin pysähtyminen auttoi mua myös niinku niissä hetkissä. Tai jotenkin kirkasti sitä vaan, että itse asiassa kukaan ei niinku pakota mua pelaamaan myöskään. Että mä niinku, et on tärkeää myös pysähtyä sen äärelle, että miksi mä tätä teen. Että on mun vapaa tahto tehdä tätä. Ja niinku, että mitkä onkin semmosia juttuja, niinku, että mitkä on niinku mulle siinä pelaamisessa tärkeitä. Kyllä. Ja että ehkä jotenkin myös sen osalta, että kun aikaisemmin niinku pelkäs virheitä tai jotenkin oli niinku siinä kierteessä, niin sit niinku huomasi, että ne säbän aiheuttamat semmoiset jotkut haasteet, niin ne niinku siirtyi myös tänne tenniskentälle. Ja sen takia oli niinku tärkeä käydä tää niinku keskustelu vähän niinku uudestaan sunkaan myös tenniksen osalta. Että niinku, okei, että päivittää tätä, että miten jotenkin nämä kysymykset näkyy nyt tässä lajissa ja miksi mä niinku tätä haluan tehdä ja miksi tämä on mulle tärkeää. Niin, ja että oikeasti, niinku, mitä puhuttiin viime jaksossakin, niin se, että oikeasti näitä taitoja, että näissä pystyy kasvaa henkisesti. Ja Niinpä. mä ajattelen, että toi kasvu nimenomaan tuolle henkisellä puolelle, niin vie niinku pelis eteenpäin. Niinpä. Että itse selkeästi mä en usko, että mun niinku tavallaan lajit, no toki nekin kehittyy lajitaidot, mutta tavallaan, että se niinku pelin suoritustaso, mitä vaikka saavutettiin ton kesän jälkeen, niin oli varmasti enemmän kiinni siitä niinku henkisestä kasvusta kuin tavallaan lajitaitojen, teknisten taitojen niinku lisääntymisestä. Niinpä, että jotenkin niinku asiat selkeytyy mielessä tai menee omille paikoilleen, niin se on itsellekin tuntuu tärkeältä. Joo. No ehkä sitten niinku jotenkin, kun sä kysyt, että millä menetelmillä tai miten tästä nyt niinku lähdetään liikkeelle näiden menetelmien suhteen, niin tämän alkukartoituksen tai haastattelun jälkeen niin on tärkeää sit siirtyä niinku fokusoimaan siihen, että okei, että mitkä on niinku mun tavoitteet niinku tällä psyykkisten taitojen osa-alueella, että mitkä on mulle esimerkiksi semmosia niinku vaikka jo olemassa olevia vahvuuksia, missä mä oon niinku vahvoilla ja hyvä, mutta sitten, että mitkä on semmosia mulle vaikka just epävarmuuksia ja semmosia kehitettäviä kohteita, niin sitten jotenkin kysyy niitä myös itseltään ja mä ajattelen, että näitä sekä tätä alkukartoitusta että sitten tätä tavoitteen määrittelyä, niin sitä toki voi tehdä myös niinku ihan itsenäisesti yksin, mutta kyllä se aina tuo semmoista niinku lisänäkökulmaa, jos sitä käy sitä keskustelua vaikka joko valmentajan kanssa tai pelikaverin kanssa tai ihan kenen tahansa niinku läheisen ihmisen kanssa. Just näin. Ne antaa semmosia selkeitä, jotenkin konkreettisia kiintopisteitä, mitä kohti mennä, kun on niinku tavoitteita eikä vaan semmoista tavallaan hähmästä. Ja ne voi olla tosi erilaisia, eri tasoisia ja tavallaan eri lähtökohdasta kumpuavia. Niinku voittaa joku kisa, nostaa leveli jollekin seuraavalle tasolle, nauttii lajista sosiaalisessa kontekstissa, että tavoitteet on tosi moneen lähtöön, mutta jotenkin taas se tavoitteen kirkastaminen toimii mun mielestä osana sitä omaa tärkeää matkaa. Ja sekin on mun mielestä tärkeää nostaa esille, että kun me tässä puhutaan, että aseta itsellesi tavoite psyykkisten niin kun, näiden valmiuksien osalta, niin se on aika abstraktia. Että jos mietitään sitä, että kun me harjoitellaan niin kuin kämmenlyöntiä, rystylyöntiä, volleita, syöttöä, niin se on tosi semmoinen konkreettinen lyöntitekninen asia, mitä me voidaan siihen asettaa tavoitteet. Mutta sitten jotenkin kun mietitään näitä niin kuin mielen asioita, niin ne on niin semmoisia näkymättömiä myöskin. Että mä sanoisin, että se on myös niin kuin tärkeää jotenkin, kun miettii tavoitteen asettelua yleisesti, että se ei ole vaan semmoinen hähmäinen, että mä vaikka haluan olla henkisesti vahvempi pelaaja. Että mitä se konkreettisesti edes niinku tarkoittaa, että mä oon henkisesti vahvempi pelaaja, miten mä mittaan sitä, miten mä seuraan sitä. Että se ei ole ehkä kovin hyvä tavoite sinänsä, vaikka se on semmoinen, voi olla niinku semmoinen ydinajatus siellä taustalla. Että jotenkin itse ajattelen, että kannattaa niinku lähteä tästä tavoitteen asettelusta tosi semmoisista pienistäkin jutuista esille tai jotenkin liikkeelle. Että vaikka just niinku, siitä, että okei, että mun tavoite on se, että niinku mä pyrin puhumaan itselleni niinku kauniimmin kentällä. Tai että mä pyrin niinku siihen, että mä tietoisesti kiinnitän huomioon siihen, että miten mä sanon itselleni. Tämmöinen itsepuhe. Niin, että joku konkreettinen ei voi olla mun mielestä liian niinku, tai jotenkin semmoinen, että riittää, että on yksikin tommonen, mihin keskittyy. Mistä saa selkeästi kiinni jotenkin. Jep. Mitä voi niinku mitata ja seurata ja niinku oikeasti harjoitella. Niinpä. No mites tästä itsepuheesta, niin tunnistat sä niin vaikka omalla kohdalla, että millainen ääni sun päässä puhuu niin kentällä?
No, kyllä mä sanoisin, että semmonen aika niinku lempeä ja kannustava ja semmonen myötätuntoinen niinku pääosin. Että niinku jotenkin, no sekään ei ole ehkä aina ollut niin. Että kyllä mä huomaan, että erityisesti ehkä treenikontekstissa niin mä oon paljon ankarampi itselleni ja mä niinku reagoin ehkä virheisiin silleen niinku jotenkin voimakkaammin, kun taas sit pelitilanteessa mä koen, että jotenkin mä fokusoidun niin vahvasti siihen peliin ja oon täysin itseni puolella, niin siinä on paljon helpompi sit myös niinku nollata ne virheet ja olla silleen tosi tsemppaava niinku itseä kohtaan. Joo, näinpä. Joo. Ja sitten niinku tunnistaa tavallaan aika usein ehkä myös kun katsoo semmoista yleistenniskeneä, että niistä omista niinku virheistä silleen itseään moititaan ja sätitään ja tavallaan torutaan kentällä. Että sitten tavallaan ehkä niinku haluaisi nähdä vielä enemmän sitä semmoista fiilistelyä siitä, kun myös tulee niitä onnistumisia. Niin kuin, ettei sortuisi siihen, että huomaa ainoastaan ne omat virheet, vaan myös, että kerää voimaa niistä onnistumisista. Niinpä, just näin. Ja itse asiassa mä luin semmoisen tutkimuksen, semmoinen kuin Fritsch ja kumppanit, niin he määritteli itsepuheen tai jako itsepuheen niin kuin spontaaniksi ja tavoiteorientoituneeksi itsepuheeksi. Ja sillä spontaanilla itsepuheella he tarkoitti sitä ihmisen niin kuin tavallaan semmoista luontaista tapaa niin kuin puhua itselleen kentällä ilman, että siihen tietoisesti kiinnittää mitään huomiota. Esimerkiksi se, että sanotaan, että tulee virhe ja että miten sä spontaanisti siihen reagoisit ilman, että toimit ikään kuin autopilotilla. Ja sitten taas puolestaan tämä tavoiteorientoitunut itsepuhe on sitä, että sä tietoisesti kiinnität huomiota siihen, että vaikka sä oot luonut mielessäsi jopa jotain tämmöisiä vuorosanoja, että mitä sä toistat itsellesi vaikka ennen syöttöä tai onnistumisen jälkeen tai epäonnistumisen jälkeen. Ja niin kuin, että sä tietoisesti ohjaat itseäsi silleen, niin kuin, kiinnität huomiota siihen, havaitset sen, että mitä sä puhut ja oikeasti niin kuin, tietoisesti myös sanot tiettyjä asioita itsellesi. Joo. Ja he tässä tutkimuksessa havaitsi, että tällä tavoiteorientoituneella itsepuheella niin sillä oli yhteyksiä niin kuin parempaan tunnesäätelyyn pelin aikana. Okei, super mielenkiintoista. Joo. Jep, ja tavallaan niin kuin mielenkiintoista vaikka pohtii sitä, että jos sä silleen niin kuin, otat niin kuin prokkikseksi kiinnittää huomiota tai niin kuin kehittyy tuossa tavoiteorientoituneessa itsepuheessa, niin voiko se vaikka siirtyä niin kuin semmoiseen spontaaniin itsepuheeseen myös, että tavallaan luontaisesti susta alkaa myös kumpua semmoista enemmän positiivista vibea, niin kuin tavallaan, että sun ei tarvikaan enää niin tietoisesti pitää sitä mukana, vaan myös se sun niin kuin tavallaan spontaani tapa puhua itselle muovautuu sen prosessin myötä ehkä. Mä uskon, että se on varmasti just noin. Että ainakin mä tunnistan itsessäni sitä, että niinku ei ehkä enää niin paljon kiinnitä edes huomioon siihen. Et tietysti silloin, kun ajatus harhautuu tai on niinku jotenkin vaikeampaa, niin sitten pyrkii niinku tietoisesti palauttamaan itsensä siihen tilanteeseen. Mutta että nyt kun sitä on pitkään harjoitellut, niin sitten jotenkin se tulee aika luonnostaankin. Niin kuin se, mitä sä ajattelet tästä? Joo, kyllä mä ajattelen, että sillä voi olla vaikutusta, että me voidaan myös opettaa itseämme olemaan itsemme puolella, jos se on luontaisesti tavallaan niin kuin haastavampaa. Joo. Niinpä. Ja mä itse asiassa katoin, Rafael Nadalista on tehty muutamia hyviä dokkareita ja sitten myöskin niin kuin erilaisia haastatteluja hänestä nyt uran jälkeen. Ja hän niin kuin mun mielestä kuvasi tätä, tai hänet on nähty aika niin kuin mentaalisesti vahvana pelaajana yleisesti. Ja hän niin kuin sanoi esimerkiksi sitä, hänen niin kuin jotenkin selitti psyykkistä puolta niin, että hän niin kuin antaa itselleen jatkuvasti niin kuin mahdollisuuksia kentällä. Et ikään kuin, niin kuin hän myös kuvasi sitä, että tennispeli on jatkuvaa semmoista ongelmanratkaisua, että sä jotenkin pyrit jatkuvasti löytämään keinoja silleen päästä sen toisen niskan päälle. Ja että jos sulla menee huonosti, niin sä pyrit niin kun jatkuvasti löytämään ratkaisun silleen, että sä saat käännettyä sen. Ja jos sulla menee hyvin, niin sä pyrit niin kun jatkuvasti ikään kuin pitämään sen hyvän flown yllä. Että se on niin kun jatkuvaa semmoista mielen sisäistä keskustelua ja itsensä puolella olemista ja itselle mahdollisuuksien antamista. Et mun mielestä toi on musta hyvä tiivistys siitä, että henkinen vahvuus ei ole sitä, että sulla menee koko ajan hyvin. Tai että sä pystyt niinku heti kääntämään epäonnistumiset niinku voitoksi. Tai että sä et ikinä häviäisi. Vaan jotenkin, mä muistan ainakin sitä jostain hänen dokkarista sen, että hän niinku hävisi jonkun pelin. Olisikohan se ollut Djokovicia vastaan. Ja sen pelin jälkeen hän silti niinku koki
onnistuneensa, koska hän voitti itsensä sen oman mentaalisen pelin tai semmoisen, Niin, että hän niinku ylitti sen ja sai semmoisen niinku pitkän vaikka tappioputken vähän niinku silleen omassa mielessä käännettyä, Joo. vaikka se tulos oli se, että hän hävisi sen pelin. Just näin. Niin se on musta tosi mielenkiintoista että kuulla, että miten huiputkin tätä niinku, jotenkin tätä asiaa käsittelee ja miten, niinku, minkälaisia ajatuksia heidän mielessä liikkuu pelin aikana. Niinpä, toi on oikeasti tosi pitkälle vietyä psyykkistä niinku taitavuutta mun mielestä. Niinpä. No, Jep. jos mietitään ihan ylipäätänsä niin kuin tennispeliä, niin ehkä voidaan mennä semmoiseen teemaan tässä seuraavaksi kuin kilpailun jännitys. Ja toki sekin liittyy sinänsä, niin kuin, kaikki teemat vähän niin kuin nivoutuu toisiinsa, mutta että mitä ajatuksia sulla itsellä herää niin kuin kilpailun jännityksestä ja millä niin kuin mekanismeilla tai menetelmillä siihen voisi jotenkin puuttua tai niin kuin sitä voisi käsitellä? Niinpä. Jep. No mä ajattelen ehkä, jos mä niinku peilaan tavallaan omaa polkua tässä jännityksessä, niin mä ajattelen, että semmoinen pieni jännitys on super hyvä asia. Et mä ajattelen, että ehkä just sillä kaudella, millä mulla oli niinku vaikeet ja oli niinku itseä kohtaan niinku tosi isoja odotuksia, ehkä ympäristöstäkin jonkunlaista painetta, niin tavallaan ehkä siellä se jännitys muuttui semmoiseksi vähän ikäväksi tai semmoiseksi puristavaksi edellisen päivän vähän jo tosi paljon mieli kiinni semmoisella niinku, että tavallaan nyt mun on pakko onnistua tässä ja semmoinen niinku tavallaan vähän puristava jännitys tai semmoinen. Ja sitten työsti sitä ja sitten ehkä se meni liuku tavallaan vähän sinne niinku toiseen päätyynkin jopa, että sitten kun sai kerrytettyä sitä luottamusta, sai jotenkin kiinni siitä, että minkä takia tätä tekee, niin ehkä siitä tuli tavallaan niin kuin asteen verran liiankin rentoa ja semmoinen jännitys meinasi vähän niin kuin kadota kokonaan. Joo, niin nyt musta tuntuu, että mä oon löytänyt semmoisen hyvän niin kuin balanssin siihen, että se jännitys on semmoista niin kuin jotenkin virittävää, aktivoivaa, drivea tuovaa, niin kuin semmoista ihanaa jotenkin voiton nälkää ilman, että se on semmoista pakko voittaa. Et edelleen se niinku tahtotila siihen voittamiseen on niinku iso, mutta se niinku kaikki muukin, niinku se peli-into ja jotenkin parhaansa tekeminen, niin asettaa sen semmoiseen tosi hyvään tasoon, sen niinku jännityksen asteen. Et niinku, joo, mä ajattelen, että semmoinen niinku pieni jännitys todellakin tuo sit semmoista niinku fyysistä niinku, tavallaan vireystilaa ja niinku mieltä semmoiseen tilaan, missä saa parhaan niinku itsestään irti. Niinpä, että tavallaan tavoite ei ole just se, että poistetaan se jännitys tai että, että se olisi niinku millään tavalla huono, että sua jännittää. Just näin, että tavallaan sen niinku oivaltaminen, että niinku sen jännityksenkin alla niinku pystyn tekemään. Mä oon aktiivinen toimija myös silloin, kun mulla on tunteita. Että niinku mä pystyn liikuttamaan mun mailaa ja mun jalat liikkuu, että tavallaan sen huomion siirtäminenkin ehkä niihin asioihin. Että mä pystyn tekemään asioita, vaikka mulla on tää tunne. Että sitä ei niinku tarvii niinku poistaa ja sen voi kääntää semmoiseksi niinku driviksi. Niinpä, ehdottomasti. Ja jos me mietitään vaikka tässä niinku, no vaikka harrastepelaajia, jotka ei vaikka hirveästi ei ole vielä kilpaillut, niin mulla jotenkin tulee itselläni mieleen, no peilaten myös omiin kilpailukokemuksiin, niin mua ainakin jännitti ekoissa kisoissa ihan se, että mä en ollut varma, että miten ne kisat niinku menee, mihin mun pitää mennä, mitkä ne säännöt niinku olikaan, että muistaks mä, että missä tilanteessa me vaihdetaan puolta ja missä mä saan juoda ja niinku siis tosi semmosia niinku, tai miten lämmittelyt menee, että ihan semmosia konkreettisia juttuja, että se jo mua auttoi tosi paljon, että mä niinku, juttelin vaikka sunkaan siitä, että okei, että miten tää kisahomma nyt menee, mitä mun pitää ehkä tietää etukäteen tästä niinku tilanteesta ja miten mä voin henkisesti vähän niinku valmistautua siihen, että mä niinku en oo siellä ihan hukassa. Et se oli ainakin semmoinen keskeinen juttu, minkä mä ite niinku tunnistin, että okei, tää mua jännittää jonkun verran. Että ehkä tässä jännityksessä ylipäänsä, kuten näissä aikaisemmissakin asioissa, mitä ollaan puhuttu tässä, niin on tärkeää taas kysyä itseltä, että mikä mua jännittää. Koska se ei mun mielestä itsestään selvää, että se olisi aina kaikilla niinku sama asia, että mikä jännittää. Että jännittääkö vaikka se, että joku kaveri on siellä katsomassa, tai jännittääkö niinku se, että mä en osaa vaikka muista sääntöjä, tai vai se, että onnistunks mä, niinku, riitäänkö mä. Jep, että tosi eri tason ja niinku tavallaan konkreettisia kautta aika semmosia niinku abstrakteja jännityksen kohteita mun mielestä voi olla. Jep. Et ehkä varmaan niinku kaikissa, että huolimatta siitä, että mikä se sun jännityksen kohde ikään kuin on,
niin mä uskon, että kaikissahan se niinku fysiologinen reaktio sun kehossa on aika silleen kuitenkin voi olla samanlainen. Niin. Että jotenkin mä ajattelen, että jos miettii niitä menetelmiä, että miten niinku jännitystä voisi niinku helpottaa, on ainakin itselle on toiminut se, että on jotkut tietyt vaikka rutiinit, mitä mä teen, että on vaikka tietyt niinku eväät, mitä mä tuon kentälle. Tai Testatusti hyvä jäätee. Testatusti hyvä jäätee, ehdottomasti. Tai sitten jotenkin vaikka se, että mulla on jotain niinku tiettyä musiikkia tai että mä koen itselleni tärkeäksi sen, että se kisatunnelma usein saattaa olla ehkä vähän semmoinen vakava, niin sitten mä tuon omat kannustusjoukot mukaan ja sitten on semmoista rentoa niinku meininkiä siinä ennen sitä kisaa, saatetaan ehkä puhua jostain ihan muustakin, että jotenkin, että mä pyrin luomaan itselleni semmoista rentoa tunnelmaa ja mulla on niinku tuttuja ihmisiä siinä ympärillä, niin se niinku, mä huomaan, että ne on niinku auttanut mua tosi paljon. Joo, okei, super hyvä, just tommosia tosi konkreettisia käytännön juttuja. Mulla taas sit, kun se jännitys ehkä kumpuu enemmän semmosista niinku tavallaan just mielen prosesseista ja semmosista, niin mulla taas auttaa se, kun mä haluan ankkuroitua siihen iloon, niin just, että mä menen vaikka vessaan tai on siellä pukkarissa, missä nyt valmistautukaa ennen sitä niin kisasuoritusta ja hymyilen itselleni. On silleen, että jes, mä lataan nyt itteeni tähän positiivista energiaa, koska tää on se lähtökohta, mistä mä ponnistan ilosta käsin. Ja sit otan semmosen niin pienen hetken, missä mä tuumaan sitä, että vau, mä menen tonne kentälle tekemään parhaani, mä menen nauttimaan tosta pelistä. Mun tämän päivän suoritus on just semmonen, mikä se tänään on ja sillä mennään. Että niinku, tavallaan se oma lähestyminen on sitten ei ehkä niin tommoista konkreettisia tekoja, vaan enemmän sitä niinku konkreettista ajatusprosessia. Joo, todellakin. Joo, sitten oli hullu hyvä yhdessä jumppakoulutuksessa joskus puhuttiin siitä, että jos niinku on vähän jotenkin semmoinen niinku jännä fiilis mennä, niin sit voi mennä silleen peilin eteen, laittaa hartiat taakse ja alas ja olla silleen ylväässä asennossa, minä pystyn. Musta aika hyvä, niin, ei huono ollenkaan. Just näin, että sillä oman niinku kehonkin jotenkin asettamiseen semmoiseen niinku rohkeeseen asentoon, niin voi jotenkin niinku puhuu mielelle kanssa semmoista hyvää lujuutta, niin sitä mä kanssa joskus harrastan. Ja toisaalta just toi, että mä itse koen, että niinku ennen kuin mä aloitin kilpailemaan, niin mä niinku pelkäsin kyllä aika paljon häviötä. Tai mä pelkäsin sitä, että mä häviän, niinku, että mut murskataan, että mä häviän 6-0 esimerkiksi. Ja sit kun mä jossain kohtaa hävisin 6-0, niinku, niin jotenkin musta tuntuu, että se kokemus myös vähän niin kuin vapautti mua siitä jännityksestä, että sen jälkeen mä en enää ole pelännyt häviöä. Koska sit jotenkin mä huomasin sen, että okei, tää on aika normaaliikin tenniksessä, että saattaa mennä noin selkeästi. Ja silti se ei tarkoita sitä, että mä olisin todella surkea tai että se peli olisi ollut todella niin kuin epäonnistunut. Että siellä voi olla paljon niin kuin hyviä juttuja ja mun ei tarvi niin kuin pelätä sitä. Niin se on ehkä semmonen niin kuin vapaus ja rentous, mistä nyt nykypäivänä pystyy niin kuin lähteen kisatilanteeseen. Jep, just näin. Ja toi, että ne on niin kuin aidosti tosi hyviä niin kuin tilanteita kehittää itteensä ja niin kuin tärkeitä kasvupaikkoja myös ne matsit, mitkä hävii. Että jotenkin ehkä itselle niin kuin oli se lopputulos tavallaan mikä tahansa, niin jos siellä on tapahtunut jotain semmoista, mitä on niin kuin harjoitellut, niin kuin oli se sitten fyysisellä tai psyykkisellä puolella, niin kuin toi Nadal-vertauskin, että vaikka häviäisi, niin tavallaan, että jos mä oon niinku voittanut tavallaan itteni siellä, niin se on se niinku ehkä palkitsevin fiilis lopputuloksesta huolimatta. Vaikka toki on aina niinku semmoista tosi isoa voiton drivea, mutta niinku toi on tosi palkitseva fiilis, jos on ikään kuin voittanut itsensä. Niinpä. Ja ehkä tästä niinku aasinsiltana me voidaan vielä tämän jakson loppuun puhua pikkusen tai syventyä puhumaan niinku, sekä onnistumisten että sit vielä epäonnistumisten käsittelystä. Tämähän niinku, tää viittaa enemmän ehkä siihen vielä itsepuheeseen. Että niinku, mitä sä itse ajattelet, että niinku, mitä ehkä semmoisia niinku kompastuskiviä voi liittyä vaikka epäonnistumisten käsittelyyn tai mitä ajatuksia ylipäätänsä siihen liittyen? Jep, no mä ajattelen, että niinku, noi on super tärkeitä osa-alueita, että miten me reagoidaan niinku niihin epäonnistumisiin ja onnistumisiin, koska niitä kumpiikinhan tulee matsissa väistämättä ihan jokaiselle. Niin tavallaan, ja meidän niinku pitää pystyä myös niinku häviämään, että niinku maailman huipullakin hävitään niinku Valttiarallaa puolet pisteistä. Että niinku tavallaan mä ajattelen, että se on se ratkaisevaa, miten me suhtaudutaan niihin. Niin ehkä just tämmönen, että jos tulee se virhe, niin
voidaan niinku tavallaan puhua ehkä semmoisesta mustasta hetkestä, että läheksä, jos vaikka syöttö ei kulje, niin tavallaan yleistämään, että nyt kun toi syöttö ei kulje, niin vitsi se ei tänään toimi. Että tekee tavallaan semmoisen niinku olettamuksen, laajentaa siitä yksittäisestä suorituksesta sen koskemaan jotenkin koko matsia, tekee semmoisen niinku tavallaan tulkinnan, minkä ei tarvitsisi ollenkaan pitää paikkaansa. Että niinku jotenkin, joo, että sen sijaan niinku, ainakin itse mä tosi usein niinku, pyrin ajattelemaan niin, että okei, nyt tää meni pieleen, mutta vitsi tää on lämpenemässä. Tai silleen, että näkeekin sen enemmän silleen mahdollisuutena ja kääntää sen niinku tavallaan oman polun ihan päinvastaiseen suuntaan kuin siihen jotenkin itseään ruokkivaan niinku ajatukseen siitä, että koska edellinen ei toiminut, niin seuraavatkin varmaan menee pieleen. Että niinku, virheet tulee ja virheet menee, että niinku seuraava piste on aina uusi mahdollisuus. Niinpä. Ja toikin on tavallaan, jos palataan vielä lyhyesti siihen Fritzshin määritelmään tavoiteorientoituneesta ja spontaanista itsepuheesta, niin helposti ehkä tommosessa tilanteessa, tai mitä mä ainakin ajattelen, virheiden suhteen, niin se itsepuhe kääntyy semmoiseksi aika spontaaniksi, että sä niinku oot siinä tunteen vallassa ja saatat aika helpostikin tehdä tommosen yleistyksen sun mielessä. Se tulee niinku vähän niinku automaatiolla, että tänään ei syöttö lähde. Tai jopa niinkin radikaali ajatus siitä, mitä mä itse oon ehkä niinku käynyt läpi, että kun syöttö on ollut vaikea, niin mä oon vähän niinku tehnyt jonkun yleistyksen siitä, että mä oon pelaaja, joka ei osaa syöttää hyvin. Just näin. Niin toi on aika niinku aika silleen radikaali statement. Eikö? Ja se aina vaikuttaa muhun silleen, että sit kun mä menen syöttämään tai harjoittelen sitä, niin mulla on tavallaan tää ajatus mun mielessä. Että nyt mä oon joutunut aika paljonkin työstämään sitä, että mä niinku muutan tän ydinuskomuksen, minkä mä oon jotenkin aika sillai huomaamattakin itselleni luonut. Niin mä ajattelen, että tässä ehkä silleen, toki en osaa sanoa, että olisi mielenkiintoista kuulla eri pelaajia, että minkälaista itsepuhetta he käyttää niin kuin onnistumisten ja epäonnistumisten käsittelyssä, mutta mä uskoisin, että se on tosi monilla aika semmoista spontaania tunteen niin kuin, tavallaan, että ollaan enemmän siinä tunteen vallassa ja siitä sitten mennään eteenpäin. Kyllä. Että jotenkin toi, että niin kuin, että on tärkeää päästää se turhautuminen ulos, mutta että sitten se, että tietoisesti vaikka mun mielestä voisi olla ihan hyväkin keino, että sä vaikka luot itsellesi jonkun semmoisen niin kuin selkeän repliikin tai selkeän semmoisen niin kuin jutun, niin kuin, minkä sä toistat itsellesi vaikka silleen, että ei mitään, let's go, tai joku semmoinen niin kuin tosi tiivis. Ja sitten suuntaat kohti seuraavaa palloa. Kyllä, mulla on ainakin tosi usein silleen, että mä jotenkin tarviin sen pienen hetken, kun mä puran sen turhautumisen tai ärsytyksen, harmituksen siitä, että vaikka tekee jonkun niin kuin pakottamattoman virheen tai silleen, että sit mä saatan olla jotenkin tai muuta, mutta sit sen jälkeen mä niin kuin tavallaan koen sen just tosi tärkeän, että mä oon itselleni silleen, okei, let's go. Ja sit se on niin kuin mennyt se edellinen ja mä saan ladattua taas sen niin kuin mindsetin, millä mä haluan olla siellä kentällä ja suhtautua seuraavaan palloon. Niinpä. Mutta se, että mä saan niinku kokea niitä fiiliksiä, myös niitä turhautumisen ja pettymyksen fiiliksiä, mutta niitä ei tarvitse vaikuttaa siihen, että mikä mun asenne seuraavassa pallossa on. Niinpä. Ja toi on todellakin semmonen, mitä niin kun kannattaa ehkä harjoitella. Ja mun mielestä ei mitenkään itsestäänselvyys. Että mulle tää ei ainakaan ole helppoa todellakaan. Että päivät riippuu ja välillä toi toimii paremmin ja välillä huonommin. No entä sitten onnistumisten suhteen? Mitä sä ajattelet, että miten niitä voisi käsitellä tai tuleeko niitä käsitellä ylipäänsä? Niinpä. Ehkä semmosesta niinku momentumista tai drivista puhuminen tai jotenkin semmosesta flowsta, että niinku pääsee semmoseen niinku voitettujen pisteiden putkeen. Et siinäkin semmoinen tavallaan niinku ehkä tasapaino, että niinku ammentaa sen niinku jotenkin energian, mitä siitä niinku onnistumisista niinku seuraa, mutta ehkä sen keskellä just sen niinku tavallaan tai ettei ajatus siirry liikaa siihen, että okei, nyt tää peli on jo niinku tavallaan mun. Että se on hyvä luottamus siihen, että sitä kohti mennään, mutta että se keskittymisen taso tavallaan säilyy, eikä herpaannu, ei mennä tavallaan kuitenkaan niinku askelet liian edelle, vaikka samalla luotetaan siihen, että itse tää homma on nyt mun hallussa. Että ehkä mä nostaisin sen niinku hyvän olon tunteen ja sen tavallaan voitetuista pisteistä tulevan turvallisuuden tunteen keskelle myös sen niin kuin keskittymisen säilyttämisen tosi tärkeänä pointtina. Kyllä, todellakin. Et ei kuitenkaan niin kuin
on tärkeää tuulettaa ja iloita niistä onnistumisista, koska ne on usein tietenkin pelin suola ja semmonen, että mitkä niinku, että ne saa tuntua hyvältä ja on hyväkin, että ne tuntuu hyvältä, mutta että sitten se, että ei myöskään siinä anna sen tunteen liikaa niinku viedä. Niinpä. Ja tosi hyvä pointti, minkä mainitsit ton keskittymisen, Joo. että usein niinku, jotenkin siitäkään mun mielestä ei ihan hirveästi niinku puhuta yleisesti, kun puhutaan tämmöisestä niinku mentaalisesta vahvuudesta, niin oikeasti silleen tenniksessäkin, kun on pitkä peli, niin on mahdotonta, että pelaaja pystyisi niinku täysin intensiivisesti keskittymään sen koko vaikka, no jotkuthan pelit saattaa kestää ihan vaikka 5 tuntiakin huipputasolla, että useita tunteja on täysin mahdotonta, että sä keskityt, mutta että se niinku taito, mitä sulla täytyy olla, on se, että sä pystyt koko ajan niinku palauttamaan sen keskittymisen siihen pisteeseen. Että on niitä tunteita, on niinku tilanteita, mutta että sä pystyt koko ajan niinku fokusoimaan ja palauttamaan sen oman fokuksen siihen yhteen palloon. Ja sitten se keskittyminen taas saa vähän niinku hetkellisesti vaikka vähän herpaantuakin siinä sen pallon välissä ja sitten taas uudestaan. Ajattele, mikä läsnäolo ja keskittymisharjoitus itse asiassa niinku tennistreeni tai tennismatsi on. Kyllä. Mutta jotenkin se vaan, että mua ainakin helpottaa, että mä niinku keskityn siihen palloon vaan. Tai jotenkin katon sitä palloa ja keskityn siihen. Ja sitten tulee piste, että no niin, jommalle kummalle piste. Ja sitten taas uudestaan näin. Niin jotenkin silleen, että se on niinku, tosi hyvä taito niinku myös harjoitella sitä. Niinpä, just näin. Joo, mut hyviä keskusteluja tähänkin jaksoon. Ja niin palataanpa vielä aiheisiin seuraavassa jaksossa. Todellakin. Yes, let's go.